Hei Lea, tässä Katri. Täällä me ollaan Paavon ja Maryn juhlissa ja hauskaa on. Kaikki serkut ja serkkujen lapset on koolla ja ilma on kuuma ja aurinkoinen. Hyvää vointia sinulle. Hei hei! Ja jos muistat vielä minut, paljon sydäntäydeltä terveisiä sinulle täältä. Heippa! Hei Lea, täällä Eeva, serkkusi. Kaikkea hyvää vointia ja hyvää sinulle. Täällä Eevan sisko Anna-Riitta. Terveisiä. Moi Lea, tässä on Mika. Muistatko? Toivottavasti muistat. Viihdyin New Yorkissa vuonna 1986 todella paljon. Se oli mahtava kesä. Toivottavasti voit hyvin ja nähdään vielä joskus. Moi! Go ahead. Okay. This is Varho here. Täällä Varho. Osaatko vielä suomea niin paljon, että voin puhua suomeksi? Hyvät terveiset täältä. Hei hei Lea, Tuija täällä. Minä täytin tänään 59, että tässä on samalla ollut pientä musiikkia minun juhlani kunniaksi. Tässä on Tuuli. Tuuli on meidän nuorimmainen, jota sinä et ole vielä nähnyt. Tässä on Tiina. Tiinan juhlissa olet monta kertaa ollut Aune-mamman kanssa ja Maijan kanssa. Tässä on Tiinan mies Muktar. Muktar on Gineasta. Ja täällä on Vesa. Muistat Vesan? Hei Lea, minäkin valokuvaan paljon. Ja Vesa on ottanut valokuvia, että sinäkin näet. Kaikkea hyvää sinulle ja ehkä me vielä nähdään joskus. Hei hei! Hi Leah. Hi my family. My boys and my daughter and my husband Robert. Yeah. And Risto and me. You remember me certainly still. Say who you are. Yeah. Say your names in Finnish. And Risto. Yeah. Lukas and mine. Jenny. Sano sun nimi? Petteri. Sano oikein. Luka. Leo. Leo. Sano nimi. Ai. Mikä sano nimi? Laura. Petteri. Ja Leo. Älä. And Laura. Petteri. Smallest one. All right. Olen Leo. Olen. Leo. Send you our love to you, Leah. Paljon terveisiä täältä Helsingistä. Täällä on isot juhlat Paavon kunniaksi. Ja täällä on soittoa ja kaikkea. Ja kiva ja paljon terveisiä. Pysy terveenä ja koita pärjätä. All right. Hei Lea! Hei Lea! Miten menee? Terveisiä Suomesta. Ihana aurinkoinen ilma. Täällä ollaan ja kaikki ollaan nautittu Paavon vierailusta ja Paavon ja perheen vierailusta. Tässä vielä on koko perhe. Terveisiä ja kiitos taas vieraanvaraisuudesta. Ja kiitoksia siitä, että me pystyttiin Hannan kanssa olemaan siellä niin pitkään sun asunnossa. Se oli ihan mahtavaa. Kiitoksia äidinkin puolesta. Terve! Moi hyvin! Moi moi! Hei Lea, se on Pali, moi! Mitä kuuluu? Erittäin kiva, että Paavo ja Mary, Cecil ja Wyatt tuli käymään täällä Suomessa. Ja mä toivon todella sydämestä, että Lea, sulla on kaikki hyvin tästä eteenpäinkin. Moikka! Noniin, hei Lea! Terveisiä Suomesta. Terveisiä Sikolahdesta, Paloheimojen vanhasta kesäpaikasta ja terveisiä meidän perheeltä.
greetings from Finland, Central Finland, Lakeland Päijänne, which is right here. Zooming there. I'll come back to you. And wishing all the best wishes to have everything good, and we'll be seeing you, hopefully. Okay. Hei Lea, terveisiä täältä Lohannasta taas. Olemme tässä perheen kanssa, vaimoni Leena ja tyttären nimi on Emilia. Poikani nimi on Matias. Täällä me ollaan. Terveisiä täältä Suomesta. Katri Paloheimomailta. Hei hei. Hei Lea, terveisiä täältä aurinkoisesta Luhangasta. Hyvää kesää sinulle. Moi. Hi Lea, this is Martti. You could speak Finnish to Lea. Hei Lea, täällä Seija. Best regards from Finland. We've had a lovely time here with Mary and Paavo and the boys, and send our love and best regards to you to New York. All the best, Lea. Kaikkea hyvää ja hyvävointia myös Katrilta ja koko perheeltä. Toivottavasti nähdään vielä. Hei. Hei hei. All right. Hello, Leah. Here's Lauri. We have a lovely time with your family, and I hope you're doing well there. In Finnish is okay too. Hei Lea. Mitä teet? Ei mun muuta. Okay. Joo. Te voitte puhua suomea. Muistaatteko Lea puhuu suomea? Joo. Hei Lea, tässä Ella ja Veera.